Tervehdys. Asentelin tuon langattoman, patterittoman ovikellon reilu vuosi sitten ja hyvin se on toiminut. Mutta nyt tuo soittoääni, se on noin pitkä, niin ajattelin, että olisi aika vaihtaa. Aika ja aika. Voisi vaihtaa tätä semmoisen lyhkäisempään, että se on noin pitkä. On muuten toiminut hyvin. Se on ollut nyt tosiaan, se oli viime vuonna YouTube-videosta tarkistin. Se oli heinäkuuta, kun asentelin, niin se oli vuoden ollut ja toiminut erittäin hyvin. Ei tarvitse siis mitään patteria, vaan se ulkona se nappula, mitä painetaan, se ovikellon nappula, niin se saa oman virtansa siitä painalluksen voimasta. Ja tämä laitetaan tämä sisäyksikkö tänne pistorasiaan. Kätevä vehe. Tätä kyseistä mallia ei enää olla myynnissäkään, mutta vastaavia on kyllä. Vaikka kuinka paljon. Ne ei maksa kuin semmoisen kympin tai vähän yli. Niin. Helppoja. Mutta nyt pitäisi vaihtaa se soittoääni. Tuo voisi olla ihan hyvä tuo perusääni. Nyt kun se on vaihdettu se ääni, niin se pitää vielä parittaa uudelleen ton ulkonapin kanssa. Siinä on 5 sekuntia aikaa. Kerkesin. Testataan vielä. No niin. Nyt saa olla tuo ääni vähän hillitympi. Se olisi isänpäivä sunnuntai. Onnea kaikille isille. Minun oma isä on jo kuollut. Siitäkin on aikaa jo. Siitä on kohta 3 vuotta aikaa. Äkkiä menee tuo aika. Se tuntuu, että ihan vastaan se oli. Sekin tapahtuma. Äiti on vielä elossa ja en ole tänään siellä käynyt, mutta huomenna olisi asiaa tuonne naapurikylälle ja siinä se on matkan varrella, niin jos huomenna sitten piipahtaisi äidin luona, vaikka siellä kahvittelemassa. Joo, tässä lähtee kauppaa. Mä ruokaostoksille jo viemään paperinkeräksin paperia, niitä on kertynyt taas. No taustalla näkyy tuo mun jouskari, tai se kaksi. Täällä on tää pistoolimallinen. Ja sitten on tää vähän järeempi. Tässä liikkeellä. Joskus noilla jouskarilla ampumassa, oon mä jollain videolla mitä esitellytkin, mutta vois käydä taas pitkistä aikaa ammuskelemassa. Pienempää ei tee ollenkaan nuolia, ne on mennyt hukkaan tai rikki. Isompaan on. Isompaa on nuoliakin. Ammuskelusta puheen ollen. Isä oli innokas mettämies. Ei tosi jouskarilla. Minkäänlaisella tämmöisellä ei edes saa metästää Suomessa. Mutta kiväärillä ja haulikoilla hirviporukossa oli ja ampui sitten myöskin lintumetillä kävi ja muuta tällaista. Niin. Innokas mettämies. Mä en ole koskaan ollut innokas mettämies. Ei ollut metästyskorttia eikä ollut mitään semmoisia luvanvaraisia aseita. Tähän ei lupaa tarvi. Tähän jousi pyssyy. Niin. En ole koskaan varsinaisesti metilläkään. Joskus on ollut ihan kerran tai kaksi mukana kattelemassa, kun on joku isä mukanakin kerran pikkupoikana oli. Joo, mutta nyt sinne kauppa. Kaupassa on käyty. Paperit on viety paperinkeräykseen. Ostin jäätelöäkin.
Ruuaksikin ostin pizzaa, eli ei niin hirveän terveellistä, mutta mä oon tässä viikolla niin kun syönyt sillä aika asiallisesti ja hyvin. Niin nyt mä sitten vähän viikonloppuna herkuttelen. Jollain videolla taisin pikaisesti mainita, että pikkasen on tullut ylimääräistä, niin jos joululle puottelisi pois vähän sen, niin saisi sitten herkutella jouluna taas kunnolla. Mulla on ollut tää syksy sillä, että ei ollut minkäänlaista sairastelua. Ei pienintäkään flunssan poikastakaan ole yrittänytkään edes. Tavallisesti kun syksyllä, kun koulut alkaa kesäloman jälkeen, pakkaudutaan sinne porukkaan, niin mullekin iskee aina semmonen, jossain vaiheessa semmonen pieni flunssa, nuha. Ei välttämättä niin paha, että pitäisi olla pois töistä. Mutta on semmosikin ollut useammankin kerran. Se on yleensä syksyllä. Syyslukukauden aikana on ollut semmoinen jonkun päivän kestävä. Nyt ei minkäänlaista. Johtuu varmaan siitä, kun on ollut niin kuin tarkempaa tämän koronan suhteen, niin tuo hygienia ja muu. Koulussakaan, niin kuin, kun sinne ei tule oppilaita semmoisia, jotka sairastelisi, niin jää kotiin, että ei tule henkilökuntaa sellaista, joka sairastelisi. Ja sitten toisaalta, niin käsihygienia on siellä parempaa. Itselläkin on ollut. Muutenkin kuin koulussa käsihygienia parempaa. Ja sitten toisaalta myös sekin, että kännykkä piippaa. Se, että vaikka ruokavalio nyt ei aina ole niin paras mahdollinen, niin mä oon kuitenkin vitamiinien saannista huolestinut. Tabletti, pilleri muodossa, C-vitamiinia ja muita, niin sekin varmaan auttaa. Ettei sitten tuu pöpöt niin herkästi. En tiedä, mutta luulisin, että auttaa. Mutta sekin, että yksi asiantuntija sanoi kerran, että vitamiineissakaan niin ei ole mitään hyötyä, jos niitä syö enemmän kuin on tarve. Niissä ei ole sitten enää mitään hyötyä. Jos saa normaalista ruoasta sen, niin niitä pillereitä ei tarvitse popsia ollenkaan, tai ei niistä ole mitään hyötyä, jos sitä niin kuin ikään kuin liikaa syö. Mutta mä en ole varmaan syönyt liikaa. Ihan sopivasti. Joe Bidenista näyttää nyt sitten tuleva USA:n presidentti, seuraava presidentti. No ei siinä mitään. Niin kuin tällainen Suomen kannalta nyt ei hirveästi merkitystä tai olla sillä, että kuka siellä on presidenttinä. Ei hirveästi. Yksi asiantuntija eilen sanoi uutisista, että ei sillä nyt hirveästi ole merkitystä. Suomella on aina ollut sinnekin päin hyvät välit, kuka tahansa siellä on ollutkin. Mutta semmoinen on varmaan, että kun tämä Donald Trump, niin sehän oikeasti sai aika hyvälle mallille niin kuin USA:n työllisyyden käsittääkseni. Se oli aika hyvällä mallilla ja sillä USA:n puolella niin kuin oli talous kohtuu hyvässä kunnossa. Niin sillä on huomasi, että esimerkiksi kun mä oon sijoittanut näihin eri rahastoihin ja sekin, mikä USA:han sijoittaa se rahasto, niin se on kyllä porskuttanut hyvin. Tosi hyvin. Että miten sitten Joe Bidenin kaudella USA-rahastot pärjää, saa nähdä. Mutta sillä lailla, vaikka Trump on sinne USA:n puolelle nyt jotain ehkä hyvää saanutkin, niin on se semmoinen tyyppi kyllä ollut, että se vähän ehkä päättelee suustaan liian hätäisesti ajattelematta asioita. Sillain. Ja hyvä, että vaihtuikin sillä pressa. Ei haittaa yhtään. Joo. Kohta pizza uuniin. Sitten syömään. Illalla olisi lentistä. Thank you.
look at all these people. What do they need in their lives? Some excitement, a little magic. And you think you can deliver that? Magic. Thespis, are you acting in another play? Ali, allo, Alexios, Aristophanes' friend, and my friend too. I'd be nowhere without your support. I suppose if I hadn't carried you out, you might still be in that tavern. On the floor! That's the wine Thespis wanted me to bring for the audience. It doesn't smell great, but it should be reasonable. Vähän tämmöstä pelailuhommaa tähän, ennen kuin lähden oikeasti pelailemaan lentistä. Tämmönen sopiva tasapaino näissäkin hommissa. Pikkusen tätä ja sitten oikeaa liikkumista, niin on hyvä. Joo. 6 viikkoa sillä jouluun. Meillä on pitkä joululoma muuten. Alkaa 18. päivä joulukuuta on viimeinen syyslukukauden koulupäivä ja työpäivä meille, ja sitten 7. päivä tammikuuta jatkuu koulu, eli pitkä joululoma. Toki sitten kevätlukukausi jatkuu kesäkuun puolelle jonkun matkaa. Mikähän päivä, 5. päivä vai mitähän se olisi, niin jatkuu. Se on vähän pidempi sitten. No kuitenkin, kohta on joulu. Tämmöistä tällä kertaa. Okei, palaillaan, moro.